No niin, lohko on saapunut perille ja nyt kaikki jännittyneet suu auki. Onko se Per Kings vai Ursus? Tehdään unboxaus. Mitä täältä löytyy? Kauhea ääni. Mattopuukko ainakaan taidaa. Kyllä siihen näkyy ainakin joku reikä tuolla. Ainakaan pakkaustavara, se ei oo säästöä. Ei ollut Per Kings. No, olisiko tuosta enemmän tuon pois? No, tuolla. Pitäisikö siitä pikkuhiljaa aukeamaan? Siinä se olisi. Saatiin liinakin uusi. Jestas, kyllä kannatti ostaa tämä. Joo, sellainen. No, nyt sitä ruvetaan tutkimaan ja katsomaan ja sitten pitäisi, jos se todetaan, että se on ok, niin ei muuta kuin tukilevyä sovittamaan ja linjahoonauksen ja kaikki pinnat oikoja ja sitten noita putken paikkoja varmaan ajella ja uudet putket tilata ja sellaista. Eikö se siitä? No joo. Täällä on nyt seuraava uhurilammas, mitä ruvetaan sitten värkkäämään. Että ei nyt ainakaan yhtäkkiä näytä, että mikään olisi pyörinyt väärästä paikkaa. Ja ainoa täällä nyt on, kun ne erikoismiehet siellä ei vissiin ole kuullut pakkasnesteestä, niin vähän on tuolla, mihin Oorengas on, niin siinä suulla on pikkuisen syöpymää, mutta en mä usko, että se vaikuttaa, kun täällä on varaa siirtää Oorengasta alemmaksi ja täältä nyt näkyy, niin siellä on alempana tervettä pintaa, että jos molempia Oorenkahja siirtää 10-12 milliä alaspäin, niin ei tarvitse murehtia. Sitten jos ei ole hyvä, niin muuta kuin Jyrsin koneella ajaa tuolta enemmän matskua pois ja tehdä sinne teräsholokki. Eihän se ole sen kummempaa. Joo. Ei kai siinä ruvetaan purkamaan sitä siitä. Ja täältä pitäisi ottaa öljypillit vielä pois, niin tämä saisi sitten viedä tuonne kukkapenkeksi. Pojat ei ole ihan just niihin vaihdellut öljyjä ainakaan tähän kukaan, kun on vähän pikeentynyt. Pitäisikö tähän sanoa nyt, että tervetuloa Ursuksen superporttimoottorin rakennussarja. Kuinka siitä voi saada jonkunlaasi. Nyt pitää ottaa lopukit helvettiä ja numeroida. Toivon vaan, että ne on joku pitänyt oikeassa järjestyksessä, onko kampiakselin purkanut pois. Tässä on tämä vakio rimpula. Tämänkin koti löytyy nyt roskakorista seuraavaksi. Ei taida olla sitä jäsympää nyt tässä näytillä, mutta pitää joku filmiin se näyttää, kuinka se on tänne tehty oikein kunnolla. Sieltä olisi nyt pukit otettu pois ja ne on merkattu. On ne saatana kummallisia rakentajia siellä Puolassa tai Tsekistä tai mihin ne pirus nämä nyt tehdäänkään, niin kuin ei pukkiin saada niin alkeellista asiaa tehtyä kuin merkattua, mistä ne on. Että pitää nyt toivoa, että ne menis oikeille paikoille, mutta en mä tiedä, onko siellä nyt niin suurta väliä loppuviimeen, kun tuohon tehdään se tukilevy, niin se pitää kuitenkin käyttää sitten linjahoone, niin siellähän ne loput tulee. Toivottavasti. Mutta pitää nyt sitten sen verran tehdä, kun nämä saadaan nuo uudet pukit
siloiseksi tuosta päältä, niin vedellä ne momentti ja mitata nuo pesät, mitä ne on ja kuinka paljon se venähtää sitten siinä. Ja sitten kanssa tämä öljypohjan pinta ajaa ja semmoista. Kyllä siinä on ohjelmaa. Nyt on taas tämä hetki vuoresta, kun käydään romuja auton perälle ja lähdetään käymässä hiomalla. Eihän tuo läheskään ole niin paha, kun vertaa tänne muihin. Se on vähän putsunut ruosteja ja poistuu. Kokeilla. Joo. Sä olit tuon pumpun palankin sovittanut tuonne. Joo. Oho. Siinä on kyllä oikein puolalaisen tai tsekkiläisen insinöörin taidon näyte, että pistät sen pumppu niin typerähän paikkaan, kun vaan ikään keksit he vielä aksilla väliin. Joo. Sinne olisi voinut vähän laittaa tosiaan lisää materiaalia niin kuin tänne hyllyihinkin, että olisi tukevampi. Ei tuossa alakerras muuten niin kuin, tuolla alapäässä ei tule ongelmaa, mutta se tulee täällä yläpäässä sitten ne kaikki ongelmat. Ja olisi se kansikin vähän ehkä voinut olla parempi. Ja onko se löysä kohta tässä sitten tässä? Niin, siitä nokkalinjastahan ne on aina mennyt poikki, että siihenkin olisi varmaan sanonut laittaa lisää värkkiä, mutta niin kuin joku sanoi, että tuohonkin on jyrsitty kolostartille, että kun on ajettu tehtaasta pihalle ja on huomattu, että tartti puuttuu, niin sen on tehty kolo vaan. Semmosta. Tarkkaa hommaa on tämä rahtikuorman tekeminen. Eikö se sinne kuitenkin saada tungettu? Isoon tilaan vaan tuota farmariautoa. Penki kun kaataa, niin saisi laittaa toisen tuonne perälle, mutta ei taida 200 € hintahan lähteä itse ajelemaan. Täällä on nyt lohkoasemi, että ruvetaan päästämään pintaa suoraksi. Se joka arvaa oikein kuinka kierros tuo pinta oli tässä lähties, niin saa ilmaisen kaffit omahan piikkihin tuolta vöyrin nesteelle. Täällä mitathan nyt vähän laakeripesiä suurin piirtein, että ne olisi hehtaarilla ennen kuin ruvetaan tuota linjaa huonaamaan. 4 näytti ihmeellisiä lukuja, mutta kun sitä nyt vähän katsoi ja putsasi pintoja, niin kyllä se sitten rupesi näyttämään sellaisia järkeviä lukuja, että ei varmaan ole ongelmaa. Ne on nyt suurin piirtein tasan 8/4 tai satkun alle tai päälle, riippuu vähän mistä mittaa. Että ei kai muuta kuin niin välipaloja mittaamaan ja sitten hiontahan niin saadaan mitata uudestaan, kun ne on hiottu, kun on pänni päällä, että mitä silloin on. Isällä on koittosormet pelissä. Täällä on nyt vähän kokeiltu näitä välyksiä, mitä tuolla pukia tuon mikä tämä nyt on, tukilevyn väliin jää. Tällaisilla mittapalasysteemeillä. Tässä kyllä tulla justi. Siinä näkyy kuinka köyhän talon porsahia ollaan, kun on nurkista kaikki pultit etsitty, mitä vaan löytyy, mutta rikkojakin on löytynyt. Mutta kun tämä nyt pistetään tänne näin, niin tämä niin kuin tällä lailla puolinaftisti menee tästä. On niin kuin sellainen sopiva liuku sovit, että tähän kun laitetaan satku lisää, niin tämä ei enää mene tuonne, niin se on silloin tuo 20,26. Ja siihen sitten tietty määrä lisätään sarasosia tai ehkä jopa 10 millejä, niin päästään oikeaan runkolaakerin puristukseen. No niin, vaikka kuinka tomminen videot aloitettiin. Nyt ollaan Kylmällä Customsilla ja haettu nämä Tommin pakopesät nyt täältä sitten Haniin. Ne on ollut täällä saamassa päällystakin päälle. Ja nyt on sellainen mahdollisuus, että saadaan vähän kuvausta, että mitä näille on tehty ja saadaan esittelyyn myös tekijätkin sitten. Joo, eli mä oon Sonja Kylmällä Customsilta ja nämä
pakopesät on meillä lämpösuunnat Niina. Eli meillä on sen takia täällä aina omat nimikyltit. Kylmällä Customsista ollaan ja Niina on nää operoinut. Eli täällä on siis keraminen villa alla ja rosterikuori hitsattuna päälle. On äärimmäisen tiivis paketti ja kestää lämpöä myöskin enemmän kuin hyvin. On kyllä hienon näköiset. Kyllä Kiitos. näillä kelepaa. Kiitoksia kovasti. Kiitos. No joo, täällä on sovitustyöt jatkunut. Siellä on tukilevy tosiaan momentissa, odottaa linjahoonia, mutta tässä on kaikkia muuta sitä ennen. Tuolla jos isä näyttää vähän tuonne alhaalle, niin siellä näkyy vähän kirkkaampaa, kun mä oon päästänyt tuolla käsihoonilla sinne että kun ei mennyt putki paikalleensa, se tämä mitta oli erua. Siinä sellainen 5 satikkaa, kun sitä rupesi mittoamaan, niin se on nyt päästetty tuolla käsihoonilla samahan, mitä tämä vanha lohkokin on. Ja putki menee nyt siitä hyvin, mutta sitten täällä on tämä pykälä, niin tästä se ei enää meekään taas, että huonolla mitalla kun sen mittas, niin se oli täältä niin 102, 8,8 tai 9 ehkä, ja tämä on kuvassa 129 tasan, niin siitä nyt jokainen osaa laskea eron, miksi se ei mene. Ja täällä lohkossa oli joku 129,3 suurin piirtein, että sen verran siinä oli eroa. Vuoden verran piti pitää hoonia hyllys, niin tuli käyttöön. Mutta meni hyvään käyttöön loppuviimeen. Jos siihen pitäisi alkaa sitten isän pumppua sovittelemaan ja sitten pitäisi vielä kerran kääntää päällensä ja tuo linjahoonata tuo ja öljypillit sovittaa sinne ja sellaista. Eilen oli yhteistyökumppanille pienet juhlat järjestetty ja nyt on sitten vähän koetettu tässä tallissa värkätä sen päälle jotakin tai niin kuin seuraavana päivänä. Aina se on vähän on kuitenkin jotakin eteenpäin, mutta semmoista. Jatketaan. Siinä alkaa seuraavaksi se paras osuus. Saa ruveta pääöljykanavasta keventämään, että mahtuu pumppu paikalle. Mahtavaa. No en tiedä. Siinä on nyt yksi tärkeimmistä sovituksista tehty tähän uuteen moottoriin. Isä sen siihen eilen hinkutti paikalle. Ei tarvinnut kuulemma ihan niin paljon ottaa kuin vanhasta lohkosta. Mutta niin kuin näkyy, siellä kyllä päivä paistaa välistä, ettei ota lohkon kylkehenkään kiinni, että se nyt on sillä paikkaa, mitä se tulookin. Semmosta. Tuli Uusitalon Neetultakin paketti. Taisi tulla oikeaan paikkaankin. Joo. Sieltä Eetulta saa tällaisiakin osia, jos tarvittua tilata. Siltähän saa niitä Race Spinning Brandsin tavaroita tilattua. Siinä nyt on vähän tällaista aihioventtiiliä, mihin olisi valmis lukkouran paikka, imu ja pakoventtiilis, mutta pienentää pitää, että katsotaan nyt minkälaiset näistä sitten saadaan tehtyä, että otettiin nyt yhden kappaleen koeversioksi, että nähdään minkälaiset tuloo. Täällä on taas talvinen perinteinen operaatio käynnissä, kampiakselin särötarkastus. Ettei tuu mitään yllätyksiä kesken kesän toivottavasti ainakaan sen asian suhteen. Täällä pääsen nyt varmaan herkemmin ne alakiemat on, jos on. Mitään on, ethän tavaran vaikuttaa. Mä oon jo tuonne pikkuisen suihkinut tätä kehitettä, mutta koitetaanpas ottaa tästä vähän lisää tänne. Sitten kun se on nuon, että se ei siihen heti kuivan, niin pikkuisen puhaltaa, niin
nuon, niin se niinku rupeaa kuivamaan siitä sitten, niin rupeaa näkymään. Vähän olisi ehkä paremmin saanut putsata punaista väriä pois tästä, mutta kyllä se nyt näkyy siitä, jos siihen jotakin terävää tuloa sitten, että no joo, täällä on venttiilihommaa tutkittu. Sen verran on eroa uuden ja vanhan välillä, että täällä uudemmassa molemmissa oli niin kuin 5 milliä tähän asennusmittaan heittoa. Ja sitten kun mittasi tästä päästä tuohon levyhyn molemmat, paon ja imun, uuden ja vanhan, niin siinä oli erotusta joku 1,5–2 milliä karkeasti. Ja sitten nämä nyt menee vähän karkeaksi tämä kuva, mutta tämä on kuitenkin niin pakoja vielä yläpuolelle, niin kuin on tämä vanhakin. Mutta sitten taas tämä imu, niin se jää alle, että sinne pitää vaihtaa varmaan seetiä sitten, kun täällä se on niinku tasalla karkeasti. Ei tästä nyt mitään näe, kun tuo on niin pimiä nurkka, mutta kuitenkin. Niin sellainen juttu. Onneksi tuli otettua vaan yhdettäintä molempia, kun kansiseppä varoitteli, ettei kannata ottaa heti kaikkia, kun ei tiedä, että kuinka passaa. No, eihän se ollut ihan niin yksioikoinen juttu, mutta eikö tähän nyt joku ratkaisu keksitä ja löydetä. Lisäys vielä, että mullahan on täällä sitten sellaiset lukot, mitkä nostattaa tätä asennusmittaa nyt sen 1,3 milliä karkeasti ja saa vielä sellaisia, mitkä pienentää sitä saman verran, että mä pystyn sitten vaikka sen 2,5 milliä tiukentamaan asennusmittaa. Ja täällä on sitten noita simmipaloja. Että jos ei muuta keksi, niin pistää niitä vielä sinne alle lisää sitten, että ei se sen kummempaa ole. Eikö tähän joku tolkku tuu? No niin, siinä olisi nyt taas tehty sama mitä tehtiin viime talvena, mutta eri lohkolla. Se olisi nyt sitten, kun tämä homma saatiin tehtyä, niin nyt saa sylinteriputket tilata uudet ja vähän muuttaa sitä kuvaa toki tietysti siitä passaamaan näille mitoituksille. Ja sitten saisikin lohkon viedä sinne Seinäjoki linja H, niin että nyt on tehty tälle lohkolle ne mitä me täällä voidaan, että se linja H niin on tosiaan sitten seuraava. Ja uudet venttiilit on tilattu.